tarjoaa katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näitäkö minkä maalin kaveri iskee? Eurovisut, vappu ja missikisan kilpaneidit, MM-kulta Komarov ja Granlundin ilmaveivit. Aine tarvi runkota, ihmevoima lämäri, sopimukset kuntoon ja ihme poika änäriin. Ainaist huutoa ja vääriä tuomioita, tapioita huomioit ja sääli, kun Suomi voita. Tänä vuonna juhlitaan kultaa varmasti, kosteesti alasti sunkaan ja rankasti. Vuodesta 95 odotettu tätä, nyt kun se tapahtus ei kylmäks jätä. Kansan juhlassa heikot kalpenee, mertaranta huutaa. Taivas varjele kultaa ja poika Suomeen kultaa. Mukana tuoden kultaa 16 vuoteen nyt saa kultaa ja poika Suomeen kultaa. Mukana tuoden kultaa 16 vuoteen nyt saa. Pitkää pääty ja Suomi poika perää. Leijona lauman taistelu herää. Aina taistelen niinku Jackie Bauer. Vastustajan maalilla on tänään happy hour. Koivu vie Ruotsin hölmöjä Kuutamolle. Ite vaan kuuluisa mörköä Ullakolle. Ruottalaiset riahulku taas petti lapa, mutta Suomi liput liahulku Aaltosen takatukka. Kansaa torille alkaa saapua. Kesto humala on viikoks taattua. Kaamea kumara ja kiitos kakkua. Puhelua pomolle ja viikoks saikkua. Kultaa ja poika Suomi.